Ehkä aamupalalle. Olen Bajevalinsa hotellissa. My Finn. Vähän niin kuin ole suomalainen. Tulkoon suomalainen. Kello on noin 5.30 aamulla. Aikaisessa olla liikenteessä. Yövartija. 1380 pesoa maksaa yöltä semmoista kahden hengen pari vuoteista. Pitää ajan dumaketti ja se on noin 3,5 tunnin reissu, niin pitää herätä aikaisin, kun käydään vielä tuossa tietenkin Nikoa katsomassa, kun se on mummolassa ja muutenkin morjastamassa Aisan porukoita, kun en ole nähnyt niitä niin moneen kuukauteen. How are you, babe? I'm fine. No niin, täällä on kaikki kiinni täällä Puljevartilla, mutta me mennään etsiä jotakin aamupalaa paikkaa. Ja Aisa on nyt te kameramiehenä. Hey babe. Hey babe. Yeah, nobody here. Very quiet. Tää linssi pois, niin näkyy vähän tarkemmin tuo. Tuossa se eteläkärki saaresta. Tää on kyllä hienoin Puljevartio, mitä on nähnyt ikinä missään Filippiineillä. We go to the beach a little bit. Vau, on kyllä tuju haju. Ihan niin kuin vauvan vaippa joka paikassa. Ehkä se on tuo merilevä, joka mätää ne toivottavasti. Tällainen. Oho, enpä osannut odottaa. Yeah. So beautiful. Laskuvesi ehdottomasti. Sehän näkyy nämä viivat, että miten se vesi on mennyt. Rannut. Mitähän nuo tekee? Ettiiköhän ne jotakin rapuja tai... Se voi tietenkin olla. Nähdäänkö me yhtä? Tuolla Mindanao, jos menis suoraan tonne. Ei nyt näy tuo aamu. Aamuusvan takia. Onpa kyllä mahtava ranta. Eikä mitään kaupustelijoita.
Mikäs tässä kävelyssä tosi hiljasti. Kyllä tämä paikka houkuttaa. Täällä on niin halpaa, että voisi vuokrata jopa toisen kämpän. Ihan vaan täältä tulla. Vähän niin kuin mökille. Siinä on perinteinen filippinalainen pankavene. Pikkusen isompi versio jo tämä. Ne kaikkein pienimmät. Yeah. It's Boracay, yeah. But where are all the Koreans and Chinese? No Koreans and Chinese. No Korean and Chinese here. It's a paradise. Ei ole mitään heitä vastaan, mutta ne tuppaa olemaan tämmösiä vähän kulkee omissa ryhmissä, ei ottaa kontaktia muihin ja menee omiin resortteihin ja ei puhu englantia ja niin edespäin. Ja nostavat hintoja, kun niillä on 2 viikkoa lomaa vuodessa, niin mikä siinä määrätä 2 viikkoa. Hienoa herätä joskus näin aikaisin aamulla. En kyllä ikinä herää näin oikein. Nyt on vaan pakko, kun pitää mennä dumaketteen takaisin. Tai pitää ja pitää, voi mä täälläkin olla tietenkin. Aisa sanoo, että tuossa on ruokaa. Sanoo, että mitä? Mitä ruokaa? Mitä myy kahvia tässä? Siinä on... Otti medium roastin. Tosi mahtavaa. The excellent. Best coffee in here. Paikallista kahvia. Tai se sanoo arabika. This was medium roast. What is this? Baraku and then this? Arabica. Is this a Filipino coffee? Or? I think this was. Ah, okay, but, yeah. Yeah, I had that before in Dumar. Yeah. Se on pikku pissi, joka kulkee moottoripyörän päällä. I'm lucky I found you. I love coffee. Ah, ground. I said grinder. Tuo mikä tilasi, niin 20 € kuppi. Ja tuo filippiiniläiskahvitta kesti oikealla on 25 € kuppi. Ei aina maksa mitään. Yeah. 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 No, you can have other one. You know. Maybe we order a third one. It's okay, then he can make another. Yeah. One more, yeah. Massage wellness center. What is this? Women's center. Kyllä näyttää hienolta tää tämmösiäkin paikkaa täällä. Tosi siistiä, ei missään roskia. Missään ei roskia. Eikä koiria. Paitsi tuolla on toi yksi pari haukkuu, mutta yöllä niin tultiin kotia tuolta Haija High Squareilta, niin ei ollut yhtään koiraa. Tosi hiljaista. Eikä kukkoja. Ja täällä on valvontakameroita kulma tuolla keskustassa ainakin paljon, niin jos heittää jotakin roskia. Siis Aisan isä oli viime viikolla siellä käynyt lääkärissä, niin se oli heittänyt roskan väärään kanisteriin, niin poliisi oli tullut saman tien. Oli nähnyt valvontakamerassa se. Ja sanon, että 200 € sakkoa. Oli se päässyt sitten pälkähästä, kun se on tullut vuodelta se isä, niin
ei se tiedä sanoa, että en mä ihan oikeesti en tiedä näistä säännöistä, että poliisi antoi armoa, että no ei tarvi nyt tällä kertaa, mutta muistapa, että ei täällä Pajavonen sää roskatossa. Semmonen pikkunen keitin mukana. Retti keitin. Thanks, babe. Ihan kahvilta se näyttää. On kyllä mahtavaa. Päivä alkoi erinomaisella yllätyksellä, saa kunnon kahvia. So. Alppalalle, kahvialle. One way, okay. Ah, sorry, sorry. Yeah. Yeah, okay. Yes, okay. Sir. Sorry, sir. Because they don't put their. Yeah. How do I know? There's no traffic signs. Jos tässä saisi sakot, niin se voi kyllä repiä saman tien, että sitä...
katsellaan sen jälkeen.